Stock & Sleep-sarja on superpitkäikäinen pinnasänkykokonaisuus, minkä käyttö alkaa tästä minivaiheen pinnasängystä, mikä on ihana turvallinen pieni pesäpaikka vauvalle ensimmäiset puolisen vuotta. Pohjankorkeutta pystyy helposti säätämään 4 eri tasoon, ja pyörien ansiosta sänky on helppo siirrellä paikasta toiseen, esimerkiksi kauemmas omassa sängystä tai sitten ihan lähelle. Itse olen käyttänyt omien lasten kanssa tätä myöskin hyssyttelyapuna. Sänky on saatavilla 3 eri sävyssä, Natural, White ja Hazy Grey. Lisäksi lisävarusteita löytyy vaikka kuinka, patjan lisäksi löytyy tietysti verhotanko ja verho, muotolakana, kosteussuoja ja tämä huippuhyvä reunapehmuste, mikä on täyskorkea, superjämäkkä ja erittäin hengittävä. Jatkopalojen avulla sänky muokkautuu käytettäväksi jopa 5 ikävuoteen saakka. Ensi alkuun täällä on toki kaikki laidat paikallaan, mutta siinä vaiheessa kun taaperu oppii itse kiipeämään kyytiin, niin napataan laita pois. Samassa yhteydessä lähtee myöskin renkaat tekemään. Ihan superpitkä ikäinen setti siis kyseessä.